opin jotain uutta ja ajattelin, että tämä on semmoinen opin kappale, että tämä ansaitsisi tulla jaetuksi sullekin. Olen tässä viime aikoina ollut jonkin verran enempi kuin tavallisesti tekemisissä vastuullisuusasioiden kanssa. Siis ensisijaisesti miettinyt vastuullisuutta markkinoinnissa ja miettinyt vastuullisuudella Markkinointia, eli nyt ymmärrätte, että viitekehys on ennen kaikkea markkinoinnillinen, mistä nyt puhun. Mutta mulla kesti pitkään tajuta, että vastuullisuus sanaan perimmäinen olemus. Nimittäin vastuullisuus edustaa sellaisia arvoja, mitä organisaatio, ei itse määritä, vaan vastuullisuus tarkoittaa organisaation sitoutumista yhteiskunnan määrittämiin pelisääntöihin ja arvoihin. Ymmärrätte siis, vastuullisuus ei ole sitä, mitä sä sisäisesti firman sisällä koet, vaan se on sitä, että sä sitoudut yhteisiin pelisääntöihin. Ja tällä hetkellä vastuullisuudessa on neljä keskeistä osa-aluetta. Ne on sosiaalinen vastuullisuus, taloudellinen vastuullisuus, ekologinen vastuullisuus ja sitten tämmöinen hyvä hallintotapa. Ja nämä neljä nyt meillä Suomessa, jos toteutuu, niin sit voi niin kuin sanoa olevansa vastuullinen. Ja tämähän ulos rajaa valtavasti hyviä ja Tärkeitä. Arvoja, niin kuin hyviä asioita, mutta ta, ta, ja taas toisaalta sä voit olla niissä piruun hyvä, mutta silti sä et täytä äh, ikään kuin yhteisiä vastuullisuusstandardeja. Ja se, minkä hoksasin myös, on se, että nämä vastuullisuuteen liitettävät arvot elää yhteiskunnan muuttuessa, elää sitä mukaan, äh, minkälainen niin kuin todellisuus on. Eli ne saattaa muuttua, eli sä voit olla vastuullinen tässä ajassa, mutta sä et et vastuullinen seuraavaksi niin kuin hetken päästä, jos et sä itse muutu yhteiskunnan, ihmiskunnan, maailman mukana. Niin kuin esimerkki, nyt tämä on tosi karkea esimerkki, mutta esimerkiksi vaikka äh, natsi saksassa oli ihan eri arvot, mitä pidettiin vastuullisena, taikka rotuerottelu Etelä-Afrikassa, niin, niin, asiat, mitkä silloin koettiin vastuullisina, ei ehkä tämän päivän länsimaisissa firmoissa ole niin kuin vastuullisuustandardien mukaisia. Tämä oli nyt karkea esimerkki, mutta nyt esimerkiksi musta tuntuu, että hyvin pian noiden viiden rinnalle saatta, neljän rinnalle saattaa nousta viides, ja se voi olla esimerkiksi turvallisuus. Ymmärrättekö? Ja tämä on varmaan se syy, miksi varsinkin erottuvien brändien on joskus käytävä se sisäinen keskustelu, että halutaanko me korostaa meidän brändiatribuutteja enempi vai niitä vastu niin kuin yhteenkuuluvuutta yhteiskuntaa vastuullisuusasioita. Ymmärrätkö? Jotta saat vastuullinen, niin sen määrittää muut, et sinä.